tässä Katri on? Tietysti kuljeksi yksi metsässä taas. Mitä häntä oikein vaivaa? Ehkä hän kärsii niin kuin tytöt aina tekevät. Vaikutti Katrille poika. Pojat eivät kärsi turhista roskista. Onko hän kertonut sinulle jotain? Milloin tytöt kertovat asiat suoraan sellaisena kuin ovat? Katri on istunut tuossa monta päivää ja änkyttänyt ja sopertanut Lontoosta. Ja miten hän olisi voinut muuttaa sinne? Mutta miten hän nyt kuitenkaan ei tullut muuttaneeksi sinne? Vaikka hän nyt niin usein suretta, ettei hän sittenkin muuttanut sinne. Ja juuri kun luulee, että joku ihminen on se ainoa, josta voi pitää, niin silloin yhtäkkiä huomaa, että se on ollenkaan sellainen, mistä voi pitää. Pyörittää.